Yo, what's up, Raw Entertainment? Tässä on Ivo ja tässä on mun 10 asiaa, mitä mä en pysty elämään ilman. Let's go! Baggy. Mulla on tää legit aina mun mukana ja täällä on niinku tavaroita, mitä mä oikeesti tarvin. Bagin sisällä baggy. Tää ei oo vaan mikä vaan baggy, tää on hygienia baggy. Hygienia on mulle todella tärkeä, että mä haluan, että mä haisen. Sä et voi olla se haisuli, että sun pitää pitää sun hygieniasta huolta. Tiedätkö mikä tää on? Chopstick. Just tälle. God damn! Damn! Tää on varsinkin teille, joiden huulet on aina niin crispy. Käytä vaselin! Sä et halua, että joku toinen tulee sun luo silleen Brady. Okei, let's keep on moving. Meillä on täällä moisturizing lotion. Sä tiedät niitä äijii, ne ei käyttää lotionia, tiedät. Sä voit pelaa ristiin ollaan niitten iholla, bro. Mä voitin, Brody. Sä et halua olla yksi noita. Käytä rasvaa, Brody. Hei, mennään nyt hygienistä eteenpäin. Katsotaan mitä muuta bagista löytyy. Täältä bagista löytyy kamera. Tää kamera on mulle todella tärkeä, koska mun ura. Kaikki lähti tästä basically. Ja tossa bagissa ei oo tätä. Mikä on mulle myös tärkeä on ystävät ja perhe. Ne on todella tärkeä. Ilman ystäviä, ilman perheet, legit mä en pysty elää, koska oikeasti tarvit ihmisiä. Mä en tarvi jesmänejä, mä puhun jesmäneistä. Jumalan takia mä oon tänään täällä. Mä pystyn tänään esimerkiksi kuvaa, mahdollistaa tän videon teille ja kaikkea tällaista. Joten God first ja hei, jatketaan. Katsotaan. Pankkikortti. Ilman pankkikorttia, miten sä pystyt elämään? Koko piip. Tarvit rahaa. Me tarvitaan rahaa elämiseen, bro. Ja kuunnelkaa, tähän väliin kommentoikaa, tekeekö raha onnelliseksi. Ja jos sä vastaat, että raha ei tee onnelliseksi, niin please selitä se. Myös, jos sanot, että se tekee onnelliseksi, niin selitä myös se, että minkä takia se tekee onnelliseksi. Bye! Let's keep on moving. Ne, ketä tuntee mua, ne tietää, että mä en pysty elämään ilman karkkeja. Sen takia mulla on karkki tänään messissä. Ei, alukua. Hajuvesi. Se on yhtä tärkeää. Itse asiassa menatkaa. Mulla on jopa hammasharja mukana. Kun mä puhun teille hygieniasta, mä vannon, te ette ymmärrä. Muista pestä sun hampaat ja muista käyttää myös hajuvettä. Dödö ei riitä. Tää on mun lemppari. Mä ostin tää Dubaista. Let's keep on moving. Joo, saaks mun puhelin nopea? Itse asiassa tää juttu on mun puhelimen sisällä. Jadig. Ilman autoa mä vannon mä en pysty elämään. Se on osa mun lifea, se on mun jokapäivästä. Ja sitten viimeinen, mitä ilman mä en pysty elämään. Mä sanon 8, 9, 1 puuttuu. 1 legit puuttuu. Se on legit mun koru, mut minne? Mitä? Se on mun chaini. Se muistuttaa mua duunista, koska mä oon tehnyt todella kovaa duunia sen eteen, että mulla on mahdollista saada tää chaini mun kaulaan. Sä näet tää logo, että jos jengi sanoo, mikä toi logo on? Tiedätkö mitä mä yleensä teen niille? Luet tosta mikä se logo, boom. Mic drop. Elikkä siis kiitos Raw Dog. Okei, sanonko käy? Kaikki käy. Niin muista tilata YouTube-kanava, niin lisää tän tyyppisiä videoita tulee kanavalle sekä kommentoi alat, että ketä sä haluaisit nähdä seuraavaksi tällä videolla. Kiitti, tää oli Iba, 10 things ilman mitä mä pystyn elämään. So peace.